Suomalainen pitää omaisuudestaan huolta. Autot, kodit, irtaimisto ja matkatavarat vakuutetaan. Jostain syystä sama ei koske suomalaista itseään. Perheen koira nauttii usein paremmasta turvasta kuin perheen vanhemmat. Tätä kannattaa nyt miettiä. Suomessa sattuu vuosittain yli 800 000 vakavampaa tapaturmaa, siis lähes jopa viidennekselle meistä. Hoitokustannusten ja menetettyjen tulojen vaikutukset voivat olla kymmeniä tuhansia euroja. Ja jos onnettomuus sattuu vapaa-ajalla, ei työnantajan tarjoama lakisääteinen vakuutus niitä kata. Perheen isän tai äidin kuollessa tai vakavasti vammautuessa tulot tippuvat pysyvästi. Pahimmassa tapauksessa oma koti voidaan joutua myymään ja tutusta elinympäristöstä täytyy luopua. Mutta tällaiseen synkistelyyn ei ole syytä, sillä kaikkeen voi varautua. Ottamalla vakuutuksen itsellesi turvaat samalla myös läheisesi. Me Tapiolassa selvitämme kanssasi nykyisen turvasi sekä kartoitamme, miten parhaiten pidät huolta omasta ja perheesi tulevaisuudesta. Vakuuta itsesi. Se on epäitsekästä.